Hyvä Ope. No, tämä on pieni pois. Se on niinku vähän Aapo. Oi, jos lyö kovaa, sitten otat tämän kiipperin vähän. Pauti odottaa. Kuuntele. Pieni, pelataan. Se on hyvä. Jos menee välillä tästä. Aina kun se on kovaa, niin se on törkeästi sitä eskaa. Hei, pyykö se näin? Mennään vielä. Hei. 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 Rauha. Älä!
Siellä!
Älä! Mene! Aina!
Yksi! Jaa! Väärää. Tuli!
Ihan samaa perkele, pitää lähteä siitä, että tuomarit näkee tämmösen. Poista sieltä! Heittää yksi! Täällä!
Siellä. Wake up! Wake up!
Kakkostuomari näytti. Silmällä se. Oho, hei. Hyvä Juuso! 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 H
Hei tuo! Ohoi! Hyvä kake! Hyvä nikke! Värä, värä! Kari, niin mä taas kulumaan. Aika alu. Oota, että... Älä! Ai! Apuja! Pelit! Pelit!
Justen! Rauha! Kaksi palloa taksipäin. Hyvä lyönti! Kentä sä? Rauha! Rauha! Paroni! Kolme! Oksi! Täällä! Oksi! Truni on! Täällä! Siinä on Esson lähin runi. Hieno Mikko! Parra! Joo, hyvä!
ja... Kahdet palot on taaksepäin. Hyvä joo. No niin, kaikki lähtee, kaikki lähtee. Jaa, mut. Hei, vielä rakennellaan tilanne. Pakko tilanne, pakko tilanne. Hei, mitä saadaan? Täällä. Täällä. Herra! Oikein. Tappelee. Hyvä. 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 Hyvä.